Moi, ja tänään me pelataan uudestaan Planeettia. Mä otan tunne. Mä otan näin. Ei. Mulla on tän väriset hiukset. Koska nää? Ei, mä laitan nää. Nääkin olisi aika hieno. Silmät. Mä otan nää ja sit mulla. No niin, cool. Tämmöset silmät. Sitten ihon väri. Mä en oo niin kalpea, mutta kyllä mä oon vähän tän vaatteet. Ei mä mitään mä laitan tän värin. Eiku. Mä otan tän. Tää oranssi on musta. Sitten. Ei. Nää. Eiku ei. Nämä. Tolle. Sitten kengät. Mä otan, eiku en ota. Hyi. Mä otan Jordanit. Eiku mä otan kuonne väriset. Mustat. Sitten jotain. Ei. Oot. Eiku hemmettä. Loppu täällä. Eiku mä laitan nää. Ei. Nämä. Ei, miksi mä laitan noin? Mitäs mä nyt otan? Ei mitään tämmöstä on vähän niinku tyttö. Vähän näyttää niinku toisen tyttöön. Mutta tänne. Ne nyt mulla on valmis. No mikä on mun käyttäjätulos? Santeri. Jatka. No voi vitso käytös. Santeri 1. Santeri 1. 2. No miksi mä nyt saan mitään? Jos mä otan Santeri, sit. Mitä mä nyt otan? Santeri. Santeri 114. Mikä? Santeri 114 lohikäärme kolibri amour. Siis jos ette ole tilannut kanavaa, niin menkää tilaa ihmeessä. Se on ilmasta, siinä kestää vaan pari sekuntia. Niin, tekee mulle hyvää. Santeri 90. Santeri 097. Noniin. Ei nähdä. Herra, ei nähdä.
Milloin kesäretki on alkanut? No, bon voyage. Jos ollaan luvattuna ostettavia palkintoja. Miksi tuolla takana menee lahja? Ja miksi täällä on joku lentävä labubu? Miksi tässä on labubu? Mä haluan kysyä kaveri. Saakeli, ne puukut laitoit sen tekstin siihen. Haluan kysyä tätä kaveri. Mä luosin sen ilman. Mä oon syntynyt 2005. Maaliskuun. No niin, kaikki silmät kiinni. Äiti. No ei se haittaa, kun mä teen salasanaa, niin mä leikkaan sen pois, kun mä laitan tätä salasanaa tänne. Huoltajan sähköpostiosoite. Pitääks mä laittaa mun äiti tänne? Mitä hittoa? No niin, kaikki nyt taas silmät kiinni. No niin, nyt ollaan takas. Mikä toi tekstijuttu? When life gives you lemons, squeeze them in people's eyes. Ei mun silmiin tuu. Ei hitto. Ei jos on kylmeen laitettu ikkuna kiinni. Ei oo. No haluan sitten oppia. Kyllä, kiitos. Tulin takas. Opi perusasiat. Okei. Mennään. Tervetuloa toreille. Bro, ei mulla oo. No täältä. En minä mitään tämmöstä halua. Kai mä sit otan tuon. Jatkaa. Pitääks mä ostaa täältä jotain? Ai niin, mä en oo vippi. Vippi. Mä en oo vippi. Niin mä en voi ottaa tota. Mikä tää? Tanssin sit selataan.
Just. Waiting and waiting. Ja vastaseen. Sitten. Kaikki. Jee, mä oon level 2. No niin, nyt mä voin vaihtaa tätä. Kaikki tunnereaktio. Lopeta. Pitääks mun nyt oikeesti oppia? Joo, mennään turpakiin. Seuraavaksi näytä, miten voit väittää mielialasi. Nyt se turpakiin saata. Sori. No tätäkö vitti minä tässä nyt tein? Joo. Lopeta, kiitos. Mä oon ennenkin pelannut tätä, mutta mä en muista sitä salasanaa, ja mun tajua käyttäjä. Ja se ei ollut täällä kanavalla, siis se, kun mä pelasin sitä, niin se oli ennen kuin tää kanava oli edes niinku mietitty tehdä. En mä oo kiinnostaa enää. Mä tein tän. Nyt se turpakii. No niin, kaikki silmät kiinni. Jotkut tehtävää, kun vanhempasi tai huoltaisi on antanut luvan. Ei saakeli. Ottakaa, mun tää varmaan laittaa toi. Mitä laittaa tonne? Mä laitan nyt äitin, kun toi oli minun. Äiti, oliko se Sari.Paiminen? Joo, Sari.Paiminen 1. No mä nyt keräilen näitä. Tai en mä tiedä mitä. No mitä mä nyt sitten? No niin. Minä pitää kerätä. Nyt saakeli. Se turpa kiinni. Nallepuu. Käviti Pantteri, sinä oletko sun? Oskar, siellä on mun koira. Se on mun koiran nimi. Miksi sä veit mun koiran nimenä? No ei se varmasti tietää. Ujumalahja. Joo, nyt ole hiljaa, no vastaan, vai kuka olitkaan. Eikö tässä tommonen? Voinko mä varastaa tämän boksin tästä?
Mikä tää on? Tää on lahja. Ai pitääks mä ostaa, kun piti kuukauden pippijäsenys? No en todellakaan osta. Kiva, mä just kirjaudun tänne ja otan noin. Mikä tää on? Onko 200 starkua? Mitä pitemmäs oo? Eiku... Ai niin, kyllä mä oon. Onpas minulla huono muisti. Mä en sit puhu kirjakieltä. Että joo. Haluan testata tätä IRL, olisi vaikeaa. XDDDD. Miksi mä hankinko minä elämän, kun minä vaan kyttään toisten noiden keskusteluja? Äiti. No, onko se tullut sähköposti? By the way. Eiks toi yks muun valkkaa tuolla toi Vänetsy? Koulusta. Ei. Ihan oikein. Mihin sä sen laitat? Sinulle. Se meni tänne. Joo. Optimoit sen. Sitten myös. Hienoa. Kiitos vanhemmalta sitä huoltajasi. Sitten sä sanoit jokin meni pieleen. No kyllä se nyt on. No. Noniin. Itti, minä olen tervetullut tänne saakeli. Saanko mä nyt? Joo, nyt ole hiljaa, vittinu vastaan. Sun nimi pitäisi olla Kakka. Olisi sopiva mieliala. Loistava valinta. Ehkä mä voihan se johonkin muuhun. No napsauta vaikka tuota. Nyt päivitetään profiiliasi. Vaihda tunnereaktio tästä. Eli semmoisen. Seuraavaksi haluaisin esitellä sulle erään ystävän. Salja Shales. No hei, minä olen Salja. Arvaatko tämä? Mitä nappia painettiin sukukäyttäjät huonosti tai näet jotain inhottavaa? Puskaperi. Love it. Vai toi no? Hei. Voit saamaan tyhmä, sulla lippiksi on tuo merkki, tuo keskimmäinen. Se sit sun paidassakin on tuo. Niin toi, eiku, mikä tuo takki. Niin varmasti tämä. Aivan oikein, nyt se turpakissa. Miksi mä oon näin ilkeä näille tyypeille? Oota. En mä haluu vielä. Voinko mä vaihtaa tätä? Ehkä mä vaihan mun mielialaan johonkin muuhun. Mä en ehkä halua olla tämmönen. Mä haluan olla tää neutral, kun se ei jos mikään. Sillä ei oo mitään ilmettä. Miksi nää kaikki roolipelit on sit tämmösiä väkivaltapelejä, missä pitää vittu tapella ja tappaa? Älä. Kelloile. Voit siellä. Oikeesti mut tulee niin... Katsos tänne, mut pitää leikata nyt videolla. Mä en osaa. Ihan oikeesti. Mä puhun. Miksi nää kaikki pelit tämmösiä? En tiedä. No niin, hiljaa äiti. Mä haluaisin vaihtaa tätä Santeri. Täältä. Mä pidän tän neutraal. Jos mä laitan tän, tää on ihan hyvä. Mä olen joo, mä odottelen tässä. Tää mun tavoite on tässä saada tyttöystävä. Että
Mä laitan tän. Tai mä oon metkaalas. Mä laitan tän. Sitten aha, eläin. Ei mulla oo eläintä. Mä en tiedä mistä saa. Mä laitan tänne. Mitä mä laittaisin? Moro. Roajat. Lahja. Keskustelut. Mä hyväksyn tän tyypin. Hyväksy kaveri. PF-haku. Okei, sopii. Se tarkoittaa poikaystävähakua. Mä haluan kysyä sinua. IMPS. Mä haluan kysyä sua kaveriksi. Hyväksy, älä ota älä niinku älä, en mä muista enää sitä sanaa. Lapu. Tässä on. Mitä mä nyt tekisin? No mä kai sitten opintelen. En sano! Ole hiljaa, en sano. Moi. Mio. Moi. Hyvin sanottu. Katsotaan nyt mitä muut sanoo. Täällä on pimeetä. Napsauta muovistaaria. No kai mä sit tätä tyyppiä. Eikö fyysillä on rumat silmät? Oota. Mitä mä just näin? Onko tällä tyttöystävä? Mitä lesbo. Mä kysyn tätä. Mä kysyn Eetu, älä häviä. Älä jätkä menee mihinkään. Mä hyväksyn sut. Kato mun sareena kanssa. Ei mä halua hyväksyä sut. Hyväksy. Eetu, hyväksy nyt. Eetu. Declinasko sä se? Mitä? Mitä vittu just teki?
Oot homo. Joku lähetti oot homo tänne. Piik-nimi. Wow. Tuo yhdellä toi jengi biippaa. No kyllä piippaa saakeli. Mulla oli maapurus. Missä saatamme sen karhun? Mä haluan ton karhun. Nyt heti paikalla. Petro. Voinko mä kysyä tätä jätkää kaveriksi? Voinko mä kattoo tän tyypin kaverit? Hei. Mun sisko pelaa tätä. Mun isosisko. Niin. Mä kysyn sitä tiittääksi se. Joo, te voitte käydä kysyä mun siskoa. Täällä kaverina. Tiedät se Rosemana 900? Mikä tää on Samsung-tabletti? Joku kommentoi tilata tosta. Broai. Ei vaan. Mitä? Haista sinä. Oikeesti. Mä lähetän piste. En todellakaan kysy tätä. En todellakaan. Sinä olet minun Jos sä oot mun kaveri, niin sä et sano mua homoksi. Mulla ei ois kavereita kuvata. Joo, se kaveri tässä pelissä. Sen pukki. Mitä? Pikku veli. Se on mun sisko. Voinko mä kysyä tätä kaveriksi? Ei se vastaa mitään. Hyväksy. Jos se hyväksy sen. Mitä se sanoo? Miksi toi yksi tyyppi on musta? Mistä sä oot saanut tommosen eläimen? Mistä niitä saa? Hei, mulla on toinen tabletti.
Ja mun sisko just lähti ja se unohti tabletin päälle, niin mä pakotin sitä tiliin. No niin, täältä chat. Mä kysyn sitä mun siskoa kaveria. Täällä. Teri. Mikä onko se? 097. Tuo lisää. Tuolla minä on siskoni, käykää lisäämässä. Se lähti okei. Niin nyt mä oon sen kaveri. Niin täällä ulkopuolelle aina. Pitti. Okei. Helmers. Haluaisin, että... Ai joo. Olet sen nimi Santeri. Olisinpa mä noin kaunis. Mitä? Ai mitä sä oot? Tosi sopii toivoa. Sä oot ätti. Sä oot ätti. Sä ootkin. Miksi näillä on matkalaukut? Niinku mitä? Miksi? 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 Mä kysyn tätä. En vielä. Katsotaan, onko se toisen poikaista. Ei saa säikytellä. Hyväksy. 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 Se declinas. Mikä vipsulla? Mä voisin kysyä tätä Helmerstä. Mä kysyn sitä coveriksi. Sekin sekin declinas. Mä haluan jonkun. Onks mä kysy tätä työ? Katsotaan, että hyväksyykö se mun kaveri. Noniin, nyt se hyväksy. Tyypit, se hyväksyy. Oi juma. Jätkät se hyväksy. Tai en mä tiedä, kai tytötkin kattoo mun kanavaa. En kehtaa kysyä sitä tyttöystäväksi. Mä kysyn sitä bestykseksi. Voi tulla lahjoja. Lahja. $21 matkalla. No voin mä sen ottaa. Mikä? En mä mitään kukkakruunua halua. Hyi. Mä oon poika. Saakeli.
saakeli. Kai mä sitten otan se saakeli. Mä en halua ottaa sitä. Kai mun on pakko. Mä keräilen näitä postikortteja. Tää on mun eka video. Jos et, tai miksi mä sanoin, että jos et tiennyt. Niinku, te ette nää tämän kuvaamisaikaa te ette edes näe yhtäkään videoa mun kanavalla, mutta niin. Voinko mä heiluttaa tätä boksiakin? Mä haluun. Jee. Eli tässä on teille häkki, jos te haluatte niinku nopeasti ottaa jotain näitä postikortteja. Tai niinku menette sen postikortille. Ja sitten niinku menette sen postikortille sitten samalla kun te otatte sitä, niitä niinku menette pois. Se antaa teille sitten. Miksi toi näyttää joku tuolla olisi joku onks toi perho? No, oli se perho. Miksi tuo surullinen toi karhu? Onko lisää postikortteja? Mä menen tänne. Kuinka pitkään tää kestää? Oho! Melkein 40 minuuttia, no ei se ole. Vai haittaako? Tuolla. Mä en nähnyt, että se oli minä. Miten tyypit pystyy tulemaan juosta? Täällä on toinen. Ja sitten syön samalla kun kuvaan tätä videota. Et jos kuulet haarukka ja lautasen ääniä, niin, tai haarukka lyö lautaseen, niin mä syön. Hei, lahja! Ja sit tää toimii myös lahjapakettien kanssa. Tää on mun trikki. Toi yks tää. Hei, tääkin on se mun kaverin. Tää on se mun siskon kaveri. Niin muistaakseni.
Ja niin, se on mun kaveri. Se näytti ihan sama. Mut hei, tuolla näkyy. Se on sen pestis. Tämä on mun isosisko. Ja tässä on se poikaystävä. Se ei oo vaan vielä ottanut se poikaystävä. Kuka sinä olet? Hiljaa siinä saakeli. Mä kysyn tätäkin kaveriksi. Mitä mietit? No mietin, että miksi sun koira on pupuasussa. Koira ei saa kiduttaa niille laittaa jotain vitin pupua tai asuja. Pitäisikö katsoa, lähetikö se mitään se toi Diana 9089. Lähettikö se tolle siskolle? Tai lähettikö se tolle Aadalle mitään? Eli se nimi on Aada. Keskustelut. Noniin. Tulin takas. Mä nyt haluun ottaa vaikka tän. No mennään sitten. No mikä täällä on kauppa? En mä halukkaan pelaa tätä. No eikä se ollut nyt tarpeeksi tätä. Et heippa kaikille, tilatkaa kanavaa ja laittakaa tykkästä. Heippa!